Tässä videossa kerron teille salaisuuden Venäjästä. Venäjän lipussa on 3 eri väriä. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Aivan oikein. Vodka. Mökkivodka viikonloppu. Sanassa mökkivodka viikonloppu on 21 kirjainta. Tiedätkö mikä rimmaa sanan mökkivodka viikonloppu kanssa? Aivan oikein. Ukrainan vallankumouksellinen aikakausi Putinin valtakaudellaan vuonna 2014. Tiedätkö mitä sanaa se muistuttaa? Aivan oikein. Käytävä. Käytävä sanassa on 7 kirjainta. 21 jaettuna 7. On 3. Venäjä on Illuminaatti.